Tervetuloa Hehkua elämään videon pariin taas kerran. Ja tänään puhutaan uteliaisuudesta. Me ollaan aika uteliaita, nimittäin nyt me ollaan täällä Thaimaan Bang Tao Beachillä. Joo, ja heti tulee mieleen, että uteliaisuus parisuhteessa täällä, tähän on hirveän paljastava ympäristö, kun meillä ei ole lapsia mukana. Et ollaanko me samoista asioista uteliaita Mikan kanssa vai eri asioista? Miten se haastaa parisuhdetta? Niinpä, juuri näin. Ja onko minä utelias siitä, että mitä sinä haluat tehdä ja mitä sulle kuuluu myös sen lomaympäröissä? Mm-hmm. Osaatanko antaa myös tilaa toisen uteliaisuudelle ja voinko mä kunnioittaa sitä, vaikka mua ei kiinnostaisi joku Mikan juttu, niin mä ymmärrän, että hän on utelias siitä. Niinpä. Sinä olet aika utelias täällä, kun sinä olet kaikennäköisiä maustekippoja ja liemikippoja käynyt kansia nostelemassa, mutta sieltä sinä olet löytänyt hyviä makuja. Niin. Ja ne ei taas kiinnosta sinua välttämättä ollenkaan, että sulla on sitten taas omat uteliaisuuden kohteet. Kyllä. Mutta parisuhteessa pitää olla myös yhteisiä uteliaisuuden aiheuttajia. Joo, juuri näin. Mutta puhutaan lisää uteliaisuudesta. Mites vanhemmuuden uteliaisuus? Meillä on kummallakin lapsia. Niin, ollaanko me uteliaita, mitä lapsille kuuluu? Kyllä, totta kai se vaihtelee siinä, miten lasten ikä menee. Pienten lasten kohdalla vähän erilaista ja sitten nyt isompien kohdalla erilaista. Niin, kyllähän se on aika tärkeää, jos lapsia tulee perheeseen, niin ollaanko vähän kiinnostuneita, mitä lapsille kuuluu, mitä heistä tulee, miten he pärjää. Ja uteliaisuus muuten on kiinnostuksen yksi osatekijä. Kyllä, ja uusperheessä myös uteliaisuus kiinnostus toisen lapsia kohtaan. Täsmälleen näin. No laajennetaan vielä, otetaan työelämä mukaan. Mites työelämässä, tarvitaanko siellä uteliaisuutta? Kyllä, alkaa kyllä tylsistyttää työ varmaan aika äkkiä, jos ei löydä mitään uteliaisuuden aihetta. Mikä se motiivi sitten lähteä joka päivä töihin? Aivan, ja sitten onhan ammatti, jossa uteliaisuus on niin kuin mukana koko ajan. Toimittajat, poliisit. Aivan, pitää uudistua koko ajan. Kyllä, kyllä, ja miksei. Ja tahti on järkyttävä. Hoitohenkilökunta, lääkärien pitää olla utelias siitä, kyllä. Miten voisi potilasta auttaa, myyjät, miten voi auttaa asiakkaita. Uteliaisuus aina läsnä, myös työpaikalla. Mutta myös se oma asenne ruokkii sitä uteliaisuutta. Voi olla vähän enemmänkin rutiineja sisältävä työ, mutta silti voi olla uteliaisuus kyllä, mukana. Kyllä, kyllä. Otetaan neljäntenä mukaan vielä harrastukset. Onko niissä uteliaisuutta? No totta kai, ne perustuu kyllä yksinomaan siihen. Nimenomaan, esimerkiksi tämä matkailu, se on niin. Uteliaisuutta täynnä. Niin. Mitäs täällä tapahtuu täällä rannalla ja niin. Mitä tapahtuu niin. Tuolla kylässä ja hotellialueella? Niin. Tai haluatko liitää tuolla taivaalla tai pelata korttia tuolla baarissa? Joo, tämä minua esimerkiksi ei tuo biljari kyllä houkuta yhtään. Kokeiltiin sitä pari kertaa ja se vaan ei yksinkertaisesti kiinno. En ole utelias siitä, että miten siinä käy. Sen sijaan pöytätennistä on pelattu täällä ja se oli hauskaa, koska olen utelias, että pärjäänkö sulle. Yleensä en, mutta se on kuitenkin kiva nähdä, että miten vähän häviän. Niin ja liittyykö kilpailuvietti myös uteliaisuuteen? Kyllä, kyllä. Kaikki harrastukset. Mietipä vaikka, jos seurat jääkiekkoa, jalkapallootteluuteen, niin sehän perustuu uteliaisuuteen. Miten se minun suosikkijoukkueeni pärjää? Miten pelissä käy? Kirjat, elokuvat, teatteri, kulttuuri, uteliaisuutta täynnä. Ja. Oli pakko lukea kirjakin loppuun, koska oli uteliaisuus sen lopun suhteen. Ei, niin, minä käy? Myös. Ja oliko se hovimestari murhaaja? No, ei ollut tällä kertaa. Siis uteliaisuus, minusta siitä puhutaan ihan liian vähän. Ja sitten puhutaan helposti ikävään sävyyn, että se on ikävä juttu. Ei. Uteliaisuus pitää tähän maapallon pyörimässä. Ja se ruokkii kaikki kiinnostavia keskusteluja. Niin, kyllä, kyllä. Oletko sinä utelias? Toivottavasti olet. Muuten olet kasvi.